No mitä tälle kunnantalolle nyt tapahtuu? No, tämähän puretaan nyt ja tästähän valtuustossa tehtiin päätös, että rakennetaan uusi tämän tilalle. Tämä on ilmeisesti jo ihan aika saada palvelut tällä maanilla. Tämän päivän aikana lähtee. Teidän maisemat muuttuu nyt. Meidän maisemat muuttuu, ei kun huonontuu. Niinkö? Velkaannuttaa hirveä. No ei se mitään. Inflaatiohan se maksaa nyt. Yritetään maksua. No tullaanko ikävä kunnantalo? No ei tule. Että uusi on parempi. On. Tullaanko ikävä vanhaa kunnantalo? No kyllä, kai se olisi meille kelevannut, että tämä entinen, niin siellä on niin tunnelmalliset tilat tuolla ne pienet huoneet, että kyllä se olisi kelevannut entinen. Joo. Tullaanko ikävä kunnantalo? Kyllä tullaan. Ja väessilmät, katot tuossa nurkassa, oves tippa, kun katon tuonne. Me tippuu silmiin. Kato, niin ois niin nähtävä hyvä. Niin tuollaisena. Ei, rekoo. Ja minä sanoin tuossa. Tullaanko ikävä kunnantalo? Kyllä tullaan, kun minäkin olen 74 lähtien. Voi. Niin, joko sinun huone on mennyt mäsäksi? Ei oo vielä. Tuohan on koulutoimisto vasta. Koulutoimisto on sökönä. Niin on, keskustoimisto meillä. No ei se mitään, tullaan uusi komiampi talo sitten. Niin. Toivottavasti. Ja lämmin kanssa. No. Kiitos vaan. Tullaanko ikävä vanhaa kunnantalo? Niin, ei tule ikävä, mutta minä olen kyllä sitä mieltä ollut ainakin, että niin me olisi pärjätty erittäin hyvin. Erittäin hyvin olisi pärjätty Muoningalla tälläkin. Niin. Niinkö? Joo, se on minun mielipide ollut koko ajan. No entäs tämä uusi? Eikö se ole edistystä vähän? Minä sanoisin niin, että niin Muoningan yläpään, en sano sillä tavalla, että mutta sanon sillä tavalla että kuitenkin, että päättäjät, niin ne haluaa rakentaa itselleen muistomerkki. Erittäin hyvin olisi toimeen tullut tällä. Erittäin. Joo, kiitos vaan. Tullaanko ikävä vanhaa kunnantalo?
kuinka tonne sanois? Kyllä sitä tietenkin vanhusta aina yleensä tulee ikään. Se on jotain vanhaa. Menetetään iäksi. Tietynlaista kulttuuria. Niin. No mitä mieltä otat tästä uuden tekemisestä? Uuden rakennuksen tekemisestä? No, se on rohkea askel Maaningan kunnalta. Meikäläiselle olisi välttänyt tämäkin vanha, mutta sehän on hyvä, että ihmiset uskaltaa yrittää. Päätöksentekijät ovat nuoria ja rohkeita. Toivotaan, että Maaninka selviää. Tulloko ikävä vanhaa kunnantalo? No ei tullut. Ei. Oli se tietysti historiallisesti aika arvokas se tuolta. On se hyvä, että uusi tuli. Se on niin pahan näköinen. Niin rumaan värinen oli. Jos se olisi ollut nätin värinen, niin olisi se sitten ehkä ollut ihan kiva nyt. Oisko pitänyt tehdä toiseen kohti se uusi? No ei kai. No on se minun kannalta huonossa kohdassa, sun meidän vastaan. Niin, Mia ei saa nukuttua. Se on Mä kyllä en aika tykkää, kun paha. ne siinä riepu. Niin, ne rakennusmiehet vai mitkä? Niin, kun ne möykkää. Mia ei saa nukuttua. Mialta on ihan hermot mennyt sekin täydellisesti. Aha. Oottakos nähnyt se uuden piirustuksia, minkälainen se on? On nähty. Ollaan nähty kirjastossa, ollaan katsottu sitä kanssa. Piennosmaa. Niin. No, entäs haluatko uuteen paikkaan, uuteen kunnantaloon töihin? No, tuskin nyt vielä pääsen, kun en ole niin varma. Niin, mutta 2 vuoden päästä. En tiedä. No, kiitos vaan. Mitä mieltä Juha oot tästä kunnantalon rakentamisesta? Kyllähän se hyvä homma, työllistävä vaikutus. Saat töitä Niin, vuodeksi. 1,5 vuotta on. Joo. Sulle se on semmonen onnenpaukku. Kyllähän se lähellä on tämä työ. No mitä mieltä oot Maaningan kunnantalon tekemisestä? Paska homma. Mitenkä niin? Eikö se oo uusi aina uusi? Joo. Sehän on saavuin investointi. Tunnearvot mennään siinä mukaan. Tunnearvoja vanhassa kunnantalossa. On. No, kirkon hirsiä ja mitä siinä tuntuu olevan. Ikävä vanhaa kunnantalo. No minä en tiedä, tämän verran nuorena viranhaltijana tätä seurailee, niin ei ehkä niin suuria tunnearvoja siinä mene kuin joiltakin vanhoilta kuntalaisilta, että siellä monta työpäivää tehneet. Niin, no parantaako tämä uusi kunnantalo sitten toimintoja täällä Maaningalla? No sehän on selvä, että kun mennään yhteen samaan maan paranemaan kuntalaisille, ei tarvi ympäri kyllää ehtiä ja ravailla asioittensa perässä. Ja se mikä siellä lisääntyy ehdottomasti, niin on siellä sisällä työskentelevien työmotivaatio. Kiitos vaan.
Tullaanko ikävä vanha Maaningan kunnantalo? Onko tarpeellinen tämä uusi kunnantalo? No, tietystihän se pikkuinen se entinen oli, mutta ei nyt niin kauhean iso eikä kallista olisi tarvinnut uttakaan. Niinkö? Niin. Tuossa jokin asiakas tänä aamuna kuulin, kun sanoi, että paljon Halamäeksi tulisi säästää nämä koulut ja käytäisiin myö vaikka siitä sitä pian vielä kunnantalolla. Joo, sekin on. Kylille säästyisi koulut kuitenkin. No mitä uutta toimintoa Maaningalle pitäisi nyt, että saataisiin niitä veromarkkoja? Teollisuutta. Entäs matkailu? No sekin olisi tietysti. Sitähän puuttuu kokonaan. Kiitos vaan. Ole hyvä. Mitenkä purkuhommat on onnistunut? No mikä ettei, ihan asiallistahan ne meni. Oliko mitään ongelmia? Ei varsinaisia. Pölyhän se on niinku yksi haitta siinä. Mutta palolaitoksen autolla vettä ja sillä sekö. No mitenkä oli sökönä hirret ja... No osa oli semmoista lahoa ja osa tietysti jonkun verran niinku polttopuista. Joo, ja osa meni kaatopaikalle ja osan möhti. Niin kyllä, joo, ja osa varastoon sitten. Mitä mieltä olet uudesta kunnantalosta? En kommentti. Onko kommenttia? Entäs sinä? En kommentoi. Mitä mieltä ottaa uuden kunnantalon tekemisestä? No on se varmaan ihan mukava, kun semmoinen saadaan. Tietysti et silleen meitä vielä niinku liikuta, kun emme käydä tämmöisissä, välttämättä tarvitse käydä missään näissä tapaamassa niitä ihmisiä siellä. Kyllä se varmasti ihan hyvä asia. Tuo entinenkin oli niin laho. Minun mielestä ainakin niin on se vähän liian kallis rakennelma tämmöiselle pienelle kunnalle. Tulee ihan semmoinen vaikutelma, että se olisi suurempikin pitäjä tämä Maaninga. Ihan hyvä, että uusi rakennetta ja hieno, niin saadaan sitten myöskin näyttää täällä, että mitä me on saatu aikaiseksi tällä Maaningalla. Paraneeko palvelut tämän uuden rakennuksen myötä? No, Mitkä palvelut? Kunnan hallinnon palvelut. Palveleeko se Ei nyt? niillä ole mitään palveluja varsinaisesti. Asiointi, Se rakennustoimitus. Talossa. Ei tarvi ympäri kyliä. Niin. Niillä on mitään. Paljon muuta tuohon sopii vaikka minkälaista rakennusta tuollaisella alueella. Miltä se näyttää tämä uusi kunnantalo nyt? Tuossa vaiheessa... No meikä ei oikein kummalle näytä, mutta hyvä on alku kuitenkin. Kyllä se on meikäkin Onko uutta kunnantaloa? No ihan varmasti tarvitaan, kun vanha oli jo niin huonossa kunnossa, että se melkein kaatui paikalleen. Ja niin etuja on ainakin siitä, että voidaan keskittää kaikki kunnan toiminnot saman katon alle, kun nyt on ollut hajautettuna 6-7 pisteeseen, joka on hankaloittanut työskentelyä, tullut turhaa siis ajan haaskausta juosta paikasta toiseen ja työtä ei ole koettu mielekkääksi, kun on hyvin puutteellisissa olosuhteissa jouduttu työskentelemään. Uusia koneita ei ole voitu hankkia tuohon vanhaan, kun on tiedetty, että kuitenkin pitää rakentaa uusi. Siis ollaan jääty niin kuin tietotekniikassa ja yleensä tekniikassa paljon perään jälkeen, koska noihin vanhoihin tiloihin ei ole niihin sopinutkaan ja ei ole ollut mahdollista hankkia. Ja työn viihtyisyyden kannalta ja työn turvallisuuden kannalta ynnä muuta on erittäin vaarallinen tuollainen vanha, nyt jo noin huonokuntoinen rakennus kuin toi oli. Muun muassa tässä nyt on niitä muutamia ja mitähän tässä nyt vielä sitten sanottaisiin. Niin, ja tietysti valitettavaa, tämä olisi huomattavasti aikaisemmin pitänyt rakentaa, mutta kun on ollut niitä muita rakennettavia, niin se on jäänyt. Mutta nyt siihen oli alkoi olla niin kuin jo pakkokin ja hyvä sauma
on lama ja työttömyys. Nyt on sitten meillä tarjota töitäkin ja tää vielä. Niin, entäs tämä hinta ja mitenkä saadaan maksettua tämä? No eiköhän toi nyt saada maksetuksi, ei tää lamakaan nyt iän kaiken kestä, niin kyllähän tästä nyt nousukausikin alkaa ja me uskotaan ja toivotaan, että tämä tuo muutakin vireyttä tänne kuntaan ja mahdollisesti siis yleensä nostaa kunnan profiilia niin, että toivomme saavamme tänne uusia ihmisiä, veronmaksukykyisiä ihmisiä ja sitten nyt on myöskin mahdollisuus hyvin huomattavasti kunnan käyttömenoja tai kunnantalon käyttömenoja vähentää sitten, kun kaikki toiminta uudessa talossa. Siis kyllähän tietysti niin julmaa kuin se onkin, mutta kyllä työntekijöitä myöskin tullaan jonkun verran saneeraamaan, koska niitä ei sitten niin välttämättä tarvita, kun on hyvät keskitetyt työskentelytilat. Ja voidaan käyttää uutta tekniikkaa hyväksi. Ja eiköhän tuo raha nyt jostakin löydy. Onhan se aina löytynyt, onhan ne kunnat, pienet kunnat suuria hankkeita tehneet, rakentaneet. Eihän siinä sen hullummin ole käynyt. Että tästä täytyy jaksaa uskoa tulevaisuuteen, että se tulee maksetuksi, aivan varmasti tulee. Ja eihän nämä nyt niin pienelle ajalle tule hyvin pitkäaikaisia lainoja, kyllähän ne aikanaan hoidetuksi tulee. Mitä mieltä olette uudesta kunnantalosta, kun se on valmis? Siitä tullut hyvä talo ja taloja tarvitaan. Eihän se nyt oikeastaan Suomen huonon kunnantalo on mikään, ja jos sitä ei ruveta uutta tekemään. Totta kai se nyt tulloo paremmin. No miten kesä on mennyt? Ihan hyvin. Ootteko käynyt uimassa? Olla tänä aamuna minä. Montako kertaa päivässä? No 1 kerta. No entäs nyt kun koulut alkaa kohta? Onko se kivaa vai? Ei oo kivaa? Ei. No mikä siinä sitten on se vaikea? Onko kunnon opettajat teille? On. Milloinka olette viimeksi ollut arestissa? Minä en ole ollut ikinä. Enkä minä. Että ikinä? Ei. Työhän ottaa kilttiä sitten. Sinä tasoittelit vähän paikkoja tässä. Niin, vitti vähän. Tässä vähän kävelikö. Mitkä juhlat teillä nyt on tässä? Mikähän oli peruskiven valutus? Tänne tullut arvovaltaista jo. Niin se. No mitenkä nämä hommat on edistynyt? Kyllä se aikataulussa työssä. Maaningan harmonikkakerhon soittajat esittivät siinä tutun marssin Ankkurit ylös. Ja se kai sopii tässä vaiheessa rakentamistakin hyvin, kun seinät alkavat vasta kohota ylös.
No mitenkä meni muraustilaisuus? Oikein hyvästi. Mitä sanot, tullaanko tästä hyvää talo? Kyllä, varmasti tullaan. Ihan ei ole epäilystäkään. Oletan, että tulee vähän parempi kuin oli puheessakin. Niin. No onko tämä persoonallinen vai minkälainen tämä? Minun mielestä tämä on aika pitkälle arkkitehtien ja kunnan vaikuttajien yhteinen ajattelun tulos ja ilmeisesti siitä tulee monumentti Maaningan kirkonkylään. Että käypi turistien silmiin. Uskoisinpa, että käy. No mitenkä Maaningalla männöö nyt? No aika hyvästi. Töitä on ollut kovaa. Niin, on. No mitä mieltä oot kunnan talosta? Tullaanko sitä hyvää? No tullohan se vähän liian kallis tuolla. Mut eikö se kestä pitkä aika? Kestä. On se hyvä. Joo. Mitä mieltä olette uudesta kunnantalosta? No mitäpä siinä. Tämmöisenä lamakautena niitä kunnantaloja pitää rakentaa ja suurin piirtein 100 vuoden välein. Se kestää seuraavat 100 vuotta ja lastenlapset sitten miettii sitten uuden paikan rakentamaan uuden talon. Niin. Oliko nyt sopiva ajankohta rakentaa tämä talo? No totta kai, sehän kokemus on ottanut, kun huono päivät ja lama, niin silloinhan tehdään siltoja ja rautateitä ja kunnantaloja. Saadaan halvalla ja se auttaa työllisyyttä. Kyllä. Mitenkä on hommat edistynyt? Hyvin on hommat edistynyt. Ei ole pakkasta. Mikä huone se tämä oli? Tässä. Niin. Tämä on kunnanhallituksen kokoushuone. Vielä on pikkusen kesken. Nyt ollaan saunan tiloissa. No niin, tässä on sitten löylyhuone, jossa niin näkyy ei vielä kovin lämmintä ole, kun on lunta. Saunassa on lunta vielä. Niin. Lämmin joko huoneessa, tämä on tärkeä huone. Täällähän on jo lämpöäkin. Niin, tässä on lämmön joko huoneessa. Saadaan moottorit tekemään. Täällä on niin pilmeitä, että me ei nähdä meitä. Täällä jos. Milloinko kulttuurilautakunta muuttaa uuteen kunnantaloon? No, mä nyt en ihan tarkkaan varmaan tiedä, mutta alkuperäiset suunnitelmat on siinä, että 14. päivä joulukuuta olisi viralliset vihkiäiset, kun meidän uuden kunnantaloon. Ja raho uppoo kovasti. Rahoko? No kyllähän sitä tietenkin raho uppoo. Tänä aamuna tuossa kunnanjohtaja soitteli, että kalustomäärärahoista on jäänyt taidehankintoihin rahaa. Ja
Mitä sanot uudesta kunnantalosta? Se on hirveä. Miten niin? Se niin malli ja väri ja koko ei ole tänne seutuun sopiva ollenkaan mun mielestä. Ei ole hyvän värinenkö? Ei ole värinen eikä mallinen eikä kokoon. Paljon pienempi ja tyylikkäämpi olisi riittänyt. Box. Niin. No niin, nyt lopetan jo, hyvä hei. Hei hei. Mitä mieltä ottaa uudesta kunnantalosta? Mitä siinä? Hyvähän se. Mitenkä ottaa viihtynyt täällä Maaningan kirkolla? No en oikein hyvä. Minä olisin mielellään siellä Kuusikossa. Leppälahella? Niin. Niin. No tiellähän on palvelut lähellä täällä Maaningalla. Että... Kyllä on sen puolella. Että on se talveksi kato kun puulämmitys on ja semmonen. Työ olette muuttanut uuteen kunnantaloon. Miten se tuntuu? No mikäs tässä? Tämähän on ihan asiallinen paikka. Päivää. Päivää. No miltäs tuntuu uudessa kunnantalossa? No, siinä sitä etsitään tuntuu. Ei tässä mitään. Mitenkä muutto on sujunut? No ihan hyvästi. Ei tässä ei joku korkeintaan puolenlaista tavarasta hukassa. Että... Mitenkä on järjestys säilynyt nyt alussa? Hirveän hyvin on säilynyt järjestys. Kaikki on nyt niinku tullut olemaan. Entäs nämä ikkunat? Onko niissä iso työ? No jos ne meidän kaikki jää meidän huolettavaksi, niin kyllä on, että ei me pystytä niitä itse tekemään. Ei mitenkään. Että kyllä niin korkealla kun tuossakin on käytävä ikkunat, niin eihän me niitä pystytä millään tellingillä pesemään meidän tellingillä. Ei niin. onnistu. No mikä on semmoinen hyvä puoli tässä kunnantalossa? Onko se toimiva? Sotkeutuuko tänne? Onko tämä kuinka selvä? Kyllä, tämä meillä ei ole selvä. Kun me on täällä 2 viikkoa pyöritty, niin ei tänne sotke. On täällä selvät, kun se on opasteet, niin ihan hyvästi osoo. Että kyllä tänne paremmin osoo varmaan kuin entisiin tilloin. Ei tarvi ehtiä eri talloja, missä on, että kaikki on saman katon alla. Kyllä löytyy. Miltäs tämä uusi työpaikka nyt näyttää? Mukavalta. Tosi mukavalta. Onko parempi kuin entinen? No on. Minusta ainakin on parempi, kun mulla on oma huone. Entäs nämä tietokoneet, onko ne tuttuja? On jonkun verran tuttujakin ja niitähän opastetaan tulevaisuudessa. Kaikille kai se aikanaan tulee jonkunlainen vika. No mitä Anni? Mitäs tässä? Oletko tyytyväinen sinä näihin tiloihin tiellä? Kyllä.
mukavia yksityiskohtia, jotka huomaa, kun täällä kulkee ja ahtelee vähän ympärille. Joko kellokorttisysteemi on käytännössä? Ei ole vielä. Milloin? Otetaan käyttöön sitten, kunhan päästään tässä alkuun. Ei liian paljon uutta yhdellä kertaa. Mitenkä on muutto sujunut uuteen kunnantaloon? No, eihän siinä mitään, hyvinhän se muuttu sujuutta. Eikä se minulla kestänyt kuin pari tuntia ja työt on lähtenyt sitä mukaan käyntiin. Kyllähän täällä viihtyy. No, mitä mieltä olette uudesta kunnantalosta? No, äkkiä on vähän vaikea sanoa, mutta kyllä tämä varmasti on hyvin asiallinen talo. Ja täällä mennään vuosikymmenet eteenpäin. Niin, no mitenkä on tämä taiteellinen puoli ja onko tässä talonpoikkaissa järkeä käytetty? No, siihen on äkkiä vähän vaikea vastata, siihen tässä tutustua ja sitten vasta sanoa tuommoinen näkemyksensä. Kun enempi on tutustuttu. Niin ja pohtinut vähän. Joo. Kyllä. No, entäs mä katson sitä kirjaa? Rauha. Luot ihan koko. Hyvä, kyllä. Hyvä. Loikia.